No niin, Joonipa kertoo pienen pokloomin, eli puunkaatotarinan. Tapahtumasta on jo sen verran aikaa, että varmaan uskaltaa tarinan kertoa. Oltiin kaverin kanssa, olkoon nyt sitten nimi vaikka Matti, maalimalla puun kuojossa useamman päivän keikka. Oltiin jo pari päivää siinä operoitu ja jossain vaiheessa päivää sitten tuli puhelinsoitto naisimmeiseltä. Pitäisi käydä takapihalta kaatamassa vähän puita ja meillä oli vielä seuraavalle päivälle, jotta urakanperiä tähteenä kannonjyrsintöä ja jotta pienempää keikkoa, niin otettiin siihen sitten lisäksi ja sovittiin, että mennään aamulla ensimmäiseksi tekemään pois. Niinhän myös sitten seuraavana aamuna hipsittiin asiakkaan luokse rivitalon pääty asunto. Ja ovuun tuli aikaisemman nainen ja siinä vaiheessa Jouni joutui jo pari kertaa nielasemaan. Oli semmonen nelikymppinen, ihan sipakan näköinen nainen, hymyileväinen, nauravainen. Siinä ei mitään, mutta vielä ei ollut kuin semmonen varsin läpikuultava aamutakki tai semmonen hellemekko, mikä ei ollut. No alla oli kyllä alusasu, tosi varsin niukka sekin. Ja jotenkin semmonen niin kuin hyvin itseensä tyytyväisen, itsevarman, elämäänsä tyytyväisen niin kuin vaikutelma antoi ja semmonenhän on aina niin kuin erittäinkin seksikästä, että ihminen on elämäänsä tyytyväinen ja ei siinä mitään. Häkellyksestä selvittiin ja hipsittiin takapihalle kahtomaan urakkata ja joku mänty siellä oli, ei mitään isoja puita, koivunroistakka ja jotta sireenipensasta piti leikellä ja jotta oksia ottaa pois. Ei siinä mitään, me lähdettiin hakemaan aatosta sahoja ja tunkkia ja kanniskeltiin niitä sinne takapihalle. Ja nainen halusi välttämättä tarjota meille aamukahvit. Ei mitään, onneksi oli semmoinen päivä, että ei oltu ihan jäniksen selässä. Niin. Katsottiin, että lähdetäänpä käymään aamukahville. Heitettiin kengät pois ja puisteltiin enimpiä sahanpuruja kamppeista. Se tuo meidän virka-asu ei ole ehkä semmoinen maailman edustuskelepoisin silloin, kun ollaan keikalla. Pensan katkua, öljyä, sahanpurua ja ennen kaikkea hikkeä tarttuu ja ainakin itsestäni niin se tuoksu ei ole kaikkein miellyttävimmästä piästä, mutta jotkut vastakkaisen sukupuolen edustajat on sanonut, että se voi olla hyvinkin kiihottava. Ja ei sinne mitään, me hipsittiin sitten sisälle ja kahvipöytään. Lämpimiä Karjalan piirakoita oli ja jotta kaakun tapasta ja kahvit tietysti. Nainen istui siihen meitä vastapäätä ja aloitti semmoisen niinku silmän väläkkeen siinä. Mitenkäs tää nyt sopivasti osaattaa niinku vihjailla. Niinku naiset nyt tekee, että siirretään vähän tukkoa otalta ja
räytetään paijan kaalusta ja vähän nuolastaa huulia. Ja kaveri ei hoksannut mitään, mutta minähän haistoin heti, että mistä tuuloo. Ja en tietysti malttanut olla härneemätä vähän itsekin, että mihinkä tarina johtaa. Mutta selvittiin kuitenkin siitä kahvivaiheesta kunnialla ja ei muuta kuin ruvettiin paiskumaan urakkata ja koettiin puut ja kannettiin romut etupihalle. Semmoiseen paikkaan, mistä kuorma-autoinen nyt pystyy nätisti hakemaan ja eivät ole kenenkään tiellä. Ja romut takaisin aattoon ja tultiin sitten siihen takapihalle, että ja kerroin, että miten se urakka maksaa. Olisiko ollut muutama sataisen homma. Semmoinen vain jo tunnin työ sinne takapihalle. Ja nainen sitten kysyy, että mitenkäs me tämä maksu hoidetaan. Niin kuin raottaa pikkusen sitä vaimultakin helmoa tuolta reijän kohdalta. Ja siinä vaiheessa mulla tietysti niinku välähti, että mikä oli niinku koko niinku episodin perimmäinen tarkoitus ja pukkasin vähän kaveria kylykkeen ja sanoin iänneen, että jos tuolla visalla vaikka puolikas ja sitten laskutetaan loput. Kaverikin niin tajus ehkä vasta siinä vaiheessa, että mistä tuuloo ja joten niin siinä kohti niin heillä niin sanotusti katseet kohtasi ja poistuvat sitten siitä sisätiloihin ja minä jään viheltelemään takapihalle odottamaan episodin päättymistä ja olisiko siinä joku parikymmentä minuuttia mennyt, niin vähän hämillään olevan näköinen punaposkinen nuori pari tuli sieltä takaisin. Matti oli kyllä siinä vaiheessa vielä poikamies, että ei niinku mitään semmoista ei ollut siinä niinku arveluttavata tapahtumassa ja tarkemmin kun katsoin, niin huomasin, että naisellakin oli vaaleirengas sormessa, eli oli ilmeisesti jonkun sortin ero takana. Niin. Ihan luonnollinen tapahtuma. Ja ei siinä mitään. Me Matin kanssa poistuttiin seuraavalle kohteelle. Ja mikä oli tarinaopetus? Kannattaa pistää ehjät kalsarit aamulla jalakkaan. Ikinä ei tiedä mitä tapahtuu. Ja hyvät kuulijat, tämä tarina on tosi.